pasa que esto es... ¡Vámonos! ¡Cerca, cerca! ¡Hola, va! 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 Kunnon otes, kunnon otes sieltä. Hyvä. Ne on pakko laittaa kaulalle, vedät sen vaan tiukasti. Voit rajoa saada pikkuhiljaa omaa selkää mattoa. Ja voittaja Kustanilla Teemu Jänkki, joka valtaa Kustanilla. Arto Valkama, aina kappalan keskus vastaan, ja niin ei ole ensi vuonna takaisin. Ja tämä kaksi. Etuun voittaja Lauri Lattila. Ja Akseli Kaasalainen ja Vanta. Anton Dimitrako on näiden suuri. Hyvä Jani. Rarto! Hyvä Artsi! No niin, ja hereillä Jani. No niin, sääkästi vaan omat otteet. Hyvä juuri noin. Hyvä Artsi! Vahvasti omat otteet. Elä aina sitä jalkaa. Tarkkana pitää jalkaa. Otteiden kautta lähtee. Vahvat omat otteet. 6,5 minuuttia jäljellä 0-0. Hyvä otettaan tuo Arto. Juuri uusi otettaisi minuun. Tarkkana Jani. Muista gameplanit. Röyhkää niitten otteiden kanssa, röyhkää pitää olla. Horita, poimi nilkka. Röyhkää pitää olla. Horita, poimi nilkka. Hyvä, hyvä ote, taas tulette saa sitä jalkaa sieltä sitten huistamalla. Sitten kuttelulle Leo Maa. Jani, minuutti mennyt. 6 minuuttia aikaa, 0-0. Hyvä Arto, juuri nuin hyvin on hyvä otetaistelu edelleen, hyvin on mennyt. Hyvä Arto. Jani vahvasti omat otteet. Oi jo, tarkkana Arto, tarkkana. Hyvä paikka se oli Arto. 5,5 minuuttia jäljellä 0-0. Röyhkää niiden otteiden kanssa edelleen samalla taktiikalla, edelleen. Sijoittelu omalle alueelle, Jani. Ja niin tarkkana se tasapainokaa. Ja niin hyvä, nyt vaan omia aloitteita Jani. Vitoinen jäljellä, hyvä. Ja heti Hortus, hyvä. Ui alle, ui alle. Röyhkästi vaan pelaat sen, Jani Horto, vasemmalla oikealla, tuu ylös. Röyhkästi vaan pelaat sen, hyvä Arto. Et jää siihen, pukka vaikka perseen sen kaveri, pukka. Hyvä tasapaino Arto. 4-5 jäljellä. Voit pukata kaverin perseen sillä polvella ja tulla ylös samalla. Hyvä, pukka sinne heti ylös. Ylös. Jatka, pidä se ote. Lantio alhaalla vaan, 4,5 jäljellä 0-0. Pidä vaan lantio alhaalla, ettei se pääse jalkaa sieltä.
Anni, 4-2-5 aikaa Arto jäljellä. Sillä on edelleen se ote kiinni, se sun lieve siellä jalalla. Jani haa itses lähemmäs kaverin jalkoja. Hyvä. Lantiota pidät alhaalla. Sillä on edelleen se ote kiinni siellä. Jani, joko meet loppuun asti sinne tai sitten vedät omaa gardi? Sillä on se ote edelleen kiinni tarkkana sen kanssa, ettei se nouse sieltä. Jani, 4-5 jäljellä. 0-0. Kova paine ahas, Arto. Juuri noin lantio alas. Pidät se ahkalla siellä. 3-50 jäljellä 0-0 Arto. Sillä on edelleen se ote. Nyt irrotti sen ote. Jani. Nyt on Arto ote irrotti. Puikkaus. Älä pääse kaveri. Et päästä sinne. Hyvä. Jani, sinne ei jäädä sinne, jos kaveri tulee kilpparin seläpuolelle. Kaveri on kilpparissa nytteen. Älä anna kaveri rakentaa grippejä. Joko puskut sieltä ylös tai palat omaa gardiin. 3,5 minuuttia Arto. Jani, oma gardi tai puskut sieltä ylös. Anna kaveri on kilpparissa edelleen. 3,20 jäljellä. Nyt tarkkana. Hyvä. Käsi turvaa, vasen käsi turvaa. Tarkkana sen kanssa. 3,10 Arto jäljellä 0-0. Jani, kolmonen jäljellä. Hyvä Arto. Hyvä Arto. Voit saada vasen käsi turvaa. 3 minuuttia jäljellä 0-0. Hyvä Arto. Hyvä. Päällä. Nyt. Valmiina skrämpläämään, Jani. Valmiina skrämpläämään. Hyvä Arto. Skrämplää päälle. Jos tulee, et päästä päälle skrämpläämään Arvosta kaveria ainakaan. Jaloilla huukkeja. Jani, jaloilla huukkeja. Kaksi, ja valmiin räjähtää päälle. Jäljellä, 0-0. Jani, päälle. Älä anna kaverille kimuragrippiä. Oikein käsi vapaaksi, jalan huukki ja tuut päälle. 2-20 Arto jäljellä 0-0. Jani, reilu 2 minsaa duunia vaan, pitää päästä päälle sieltä. Jalalla duuni, ota huukit jalalla. Päälle sieltä ainakaan, me itse mieluummin menee itse. No niin, päälle. Tule. Hyvä. Nose ylös. Riippi. Ei tullut.